Ja mennään vasento. Jatkuu, aukee. Vasempana jatkuu. Loivaa oikee. Oikee, loiva jatkuu. Ja kaartaa vasemmalle, huomio nyt se sillankaide on tuolla, mutta oi. Ja oikeeta. Jatkuu suorana sitten. Ja mennään vasempana. Vasenta. Vielä vähän vasenta ja sitten oikeeta. Oikeeta ylös. Jatkuu oikeena. Suoraan. Oikeeta alas. Ja melko jyrkkä vasen ylöspäin kaarta. Noin maltilla vaan. Oi sinne. Ja sit noustaan ylös 100. Siimaa vähän. Jatkuu. Ja punainen lippu, punainen lippu. Mitä nyt punainen. tehdään? Poikki, poikki. Onko punainen? Onko punainen? Ei oo. Ei, voi vittu! No ei se haittaa. Joo, kyllä se oli järjestäjän liivi, jos sitten vähän märinää tulee. Ja vasenta ja sä näet oikeeta. Ja nypyltä vähän vasenta varmaan. Ei, meni suoraan, oho. Ja sitten menee vasenta. Ja putoo oikeeta. Kaartaa oikeeta, jatkuu kaarteena, jatkuu. Nyt ei. Ja vasenta vähän. Oi, vasen. Ja oikee. Ja vasenta ylös. Jatkuu vasempana tuosta. Jatkuu vielä. Ja oikeeta perään. Ja vasempana. Vasen vielä vasen. Maali ennakko. Kaartaa. Ja maali. Hyvä, se meni hyvin. Ja kamerakin.